Itsenäisyyspäivä. Itsenäisyyspäivän aamu. Kello on 7. Mä heräsin 6:00, tai siis 6:02, eli minuutin myöhemmin kuin arkiaamuina, kun lähden töihin. Mä en osaa nukkua. Isällänsä mä olisin voinut nukkua vaikka 10 asti aamulla, mutta mä aloin nukkumaan 12:30 aikaan yöllä tai myöhäisillalla ja heräsin 6:00 ilman herätyskelloa, mutta mä oon ihan pirteä. Mä laitoin just pyykkiä koneeseen, pesen vielä lisää, sit täytyis katsoa kaikkea turhaa sälää laittaa myyntiin ja lipatilapatilaa. Ja eilen mä nyt näytä teille, mutta kävin ottamassa tatuoinnin tonne vasemman reiden tai tonne sivuun. Ja se on niin kipeä, että mä pystyn senkin takia nukkuu. Siis se on niin kipeä, että käveleminen sattuu ja kaikki vitsit. Kyllä ihminen on niinku hullu, kun se aina uudestaan ja uudestaan vaan lähtee ja ryhtyy tähän. Tää hemmetin kahvilehti on jäänyt. Tuo on yksi koululainenkin jo hereillä. Ei sekään osaa nukkua. Sitten D-vitamiinikiduksiin. Mut katoppa ikkunasta ulos. Yes. Ja taas sataa lunta. Mä en ymmärrä, miksi tää on näin pirun kipeä. Mulle kävi tosi kiva ton mun pistoslääkkeen kanssa. Mä olin tosiaan tilannut sen viime torstaina. Ja heidän piti ilmoittaa mulle tekstiviestillä, koska se on tullut. Mitään ei kuulunut. Niin mä soitin sitten tiistaina sinne töistä. Et joo, että on tämmösen torstaina tilannut, että onko se kenties tullut, kun ei mitään kuulunut. Apteekkari kävi penkomassa kaappeja. No, siehän se oli. Ja sit hän pahoitteli, että joo, että kukaan ei ole vaan huomannut sulle ilmoittaa. Niin, tässä tää mun pistos on. Se täytyisi tuikata. Mä tuikkaan sen varmaan nyt tohon oikeeseen jalkaan, koska vasen reiteni on niin jumalattoman kipeä tosta tatuoinnista. Sit mä ostin, kun oli vähän niinku pakko ostaa, kysyin myyjältä neuvoa, että onks teillä tämmösiä. Mä löin sormenit. Tämmösiä antiseptisiä puhdistusliinoja. Eli tällä mä ensin putsaan sen pistoskohdan. Totta kai ihan niinku sairaalassakin, kun sulla annetaan rokotusta ja otetaan verikokeita tai mitä tahansa, niin putsataan se iho ensin ja pitää odottaa, että se mönjä kuivuu ennen kuin pistää. Niin mä nyt tässä vielä keräilen ehkä vähän rohkeutta tohon pistoksen laittamiseen. Mua jännittää ja ahdistaa ja kaikkea mahdollista apua. Mä tein kokkopandalta kökypandaa. Miten se äänetään? En minä tiedä. Pienehkön tilauksen. Vähän tytölle joululahjoja. Ja sitten itelle piti pari jutskulia tilata. Nimittäin mulla loppu tää Dermalogican mikrofoliant. Tämä
on mun must have tuote. Eli tää on semmonen jauhemainen kuorinta jauhe, siis semmonen puuterimainen. Niin ei mulla ole varaa ostaa kuin tämmönen pikkupurkki kerrallaansa, eli tää on 13 grammaa ja tää maksoi jonkun 15 tai 16 euroa. Semmonen isompi purkki maksaa lähemmäs 70, niin mä ostan tämän pienen purkin kerrallaansa ja käytän tosi säästeliästi. Mut kuitenkin niin, että se auttaa. Tällä tulee, siis se kuori niinku sitä kuollutta ihosolukkoa ja kaikkea, tulee siis ihan yhtä pehmeä iho kuin vauvan peppu. Tää on ihan siis must have, että tätä voi käyttää siis joka päivä. En ikinä kuunaan enää käyttäisi semmosia kuorinta voiteita, missä on semmosia kovia kikkareita. Niin en ikinä käyttäisi semmosia. Sitten mulla oli loppu, siis viime viikko, eikö siis 2 viikkoa sitten viikonloppuna, niin mulla loppu eyeliner. Mä sain niinku just tehtyä viivan. Mä pongasin vaan tämmösen rimmelin. Tää oli edullinen, ajattelin tätä kokeilla. Tää oli joku 5,90 ehkä. Niin mä ajattelin nyt testaa tätä, jos tää ois hyvä. Sitten mulla ei ollu mitään tukka-ainetta. Niin tilasin tämmösen Klissin pikkupurkin tämmöstä hiusöljyä, koska mun tukka on ihan dead ja kuollu. Niin mulle ja plikalle, että sais vähän siloteltua hiuksia. Katsotaan, onko tää hyvä. Mut joo, loppuja mä voikkaan näyttää, koska ne menee tonne joulupukin konttiin, niin ne on nyt tuolla. Mä en oikein katsoa, mitä mä oon oikein tilannut. Pitää oikein varmistaa. Ei kun joo! Hei, kun mulla ei ole mitään nättiä väriä. Siis tää on joku Katri se Disney Winnie the Pooh lip balm. Siis kattokaa kuinka sepä purkki. Kattokaa minkä värinen. Siis tämmönen niinku huuli voide. Tuliko musta nyt satuprinsessa? Oo, en mä kyllä näe mit. Joo! Tää on tosi kiva ja ihan supersepä purkki. Yes. Tää oli kai jossain tarjouksessa, niin uskallisin ottaa. Tadaa! Kello on 9. Mä just äsken istuskelin sohvalla ja luin eiliset lehdet, eli paikallislehti ja sitten noi kaikki mainokset. Ja mä pongasin parille läheiselle pari ihanaa lahjaa Jyskin kuvastosta ja sitten Puuilon kuvastosta ja Tokmannin mainoksesta. Eli homma lähtee kenties etenemään. Eli mä saankin ehkä tänä vuonna hommattua ne lahjat, mitä täytyykin. Yes! Tämä on tämmöstä arjen luksusta. Mä tykkään noista Rainbown, edelleenkin noista Rainbown croissanteista. Toi maksaa toi pussi jotain 3 euroa, siinä on 6. Ja silloin kun meitä on tässä vaan niinku tyyliin, kun Lassi ei voi syödä noita tai syö, niin mä syön Fionankaa. Niin nyt kun niitä oli jäänyt 3 sinne pussiin, niin mä paistan meille tuollaiset pulleet croissantit, teen munakokkelia ja sit jäi edellispäivästä pekonia. Tässä on varmaan 3 palaa. Jokainen saa pekonin, juu, ja munakokkeli. Olin nälkäisenä kaupassa ja sorruin ostamaan tämmösiä kypsytetty juusto ja merisuolasipsejä. Kuulosti ihan törkeä hyvältä. Näitä napostellaan tänään. Sitten Sirkus Aakkoset, tää on yksi parhaimpia pusseja. Niitä herkutellaan. Sitten tuo, meillä on klökiä, pipareita ja sit semmoista jotain ihme vuohen juusto juttua ja sit persimonia.
niin tehdään semmonen pieni tarjoilupöytä juttu lasten kanssa. Toivon nimittäin isänsä luona yötä myöskin tänään, että mä saan katsella itsenäisyyspäivän juhlavastaanottoa. Se oli mun hartain toive, että mä saisin oikeesti tänä vuonna nyt sitten katsella rauhassa. Ja nyt se toteutuu. Sitä mä oon odottanut. Ihanaa möngertää tuohon sohvalle viltin alle, syödä kaikkea ihania herkkuja ja sitten katsella millaisia pukuja sieltä tulee, vitsi! Wow. Arvatkaa mitä just tapahtui. Mä otin croissantit pois tuolta uunista. Laitoin pekonit siihen pellille. Ja mä olen unohtanut 10 sekunnissa, että toi pelti oli tosiaan juuri uunissa. Että se on tuli kuuma. Ja otin paljain käsin kiinni tuosta pellistä. Ja nyt sormet on vähän niinku palaneet nämä sormenpäät. Sitten aamulla kun laitoin pyykkiä, niin katsoin vaan, että hetkinen, että pyykkikone on kiinni, miksi? Niin mä oon unohtanut sinne, tiettekö, toissa päivänä illemmalla niin pyykit. Eli ne on ollut siellä nyt on keskiviikko. Maanantaista. Ei kun kaksi työtä. Maanantaista lähtien. Se pyykkisatsi, no ei muuta kuin laitoin pyörimään uudestaan ne. Ja sit mä laitoin vasta noit tämän päivän pyykkejä pyörimään. Ja tää on semmonen siis mun... Siis tämmöstä nyt voi sattua kelle vaan. Kyllä mä sen tiedän. Mutta kyllä mulla on välillä semmonen olo, että mä oon niinku ihan puupää ja höveli. Että mä unohdan niinku näin jonkun asian niinku saman tein. Niinku yhtäkkiä vaan. Miten mä olin? Mut siis voi sanoa, että nyt sattuu niinku, että toi reisikipu, missä on tatuointi, niin se nyt hetkellisesti unohtu, koska nyt mua sattuu tänne sormenpäihin, varsinkin peukaloon, voi Jeesus. Sit vatkutellaan vähän munaa. Voisin lukea tässä samalla jotain. Ei vaan haittaa, jos mä kuulin. Terveellistä ja ravitsevaa. Tää on nyt siis mulle ja Lassille kakkosaamupala. Kello on nyt 10.30, kun toi yksi teinikin heräs. Me ollaan syöty jo yksi aamupala. Nyt me syödään vähän niinku toista kertaa. Ai että. Joo. Kirppari on nyt auennut. Mä lähden käymään likankaa tuolla. Kiparilla. Mun ei pitänyt meikata tyyliin mitään, mutta koska ilman mitään kasvot ja kaikki näyttää tosi jotenkin elottomilta, niin mä teen tän saman setin, mitä mä teen töihin. Saa edes... Oho! Voi perse, se veri suoraan mun paidalle. Ei hitto. Jos kuulette jotain epämääräistä mölinää, niin... Lassi, se puhuu tuolla just videopuhelua sen kaverin kanssa. Tadaa! Pieni freesaus. Kai tällain kehtaa käydä nyt köyhien Stockmannilla vähän kattelemassa. Huikkasin just lapsille, että mä näytän ihan tähtiesoran siltä Leijalta, kun on tämmöset chabarot täällä. Oi! Mä kävin just viemässä noita kierrätysjätteitä, muovit ja kartongit ja kaikki tuot keittiön pöydältä. Ja sitä ennen, siis kello on tässä kulunut, kun Niko ja Toivo oli täällä leikkimässä ja kahviteltiin ja kaikkea. Niin sen jälkeen mä tein tämmösen pikameikin noin 10 minuutissa. Ja nyt mun täytyy sitä äkkiä mun tukalle jotain. Onko ideoita, koska mun pitäisi lähteä linnanjuhliin ihan justiinsa. Ja sit mä halusin laittautua senkin takia, että mä kuvaan ainakin yhden TikTokin tai kaksi, koska mä en ole tehnyt TikTokkeja varmaan
kahteen viikkoon. Niin nyt jotain äkkiä tälle kukalle. Noin. Tähän väliin se TikTok, jos tästä nyt tulee yhtään mitä. Tämmöstä on. Ei hemmetti. Eiku mun täytyy sammuttaa tämä. Nääkin aina välillä vähän ärsyttää. Ois kiva, kun ois energiaa ja voimia ja aikaa vaihtaa toi saakelin tapetti, koska se on vähän ruma, kun Toivo on vähän piirtänyt sinne. Isoa kuvaa. Ukrainassa sota jatkuu, samoin Gaasassa suurvaltasuhteet kiristyneet. Siinä oli teille esittelykierros meidän herkuista. Meidän herkkurahi on tossa. Eli näitä ruvetaan nyt nautiskelemaan. Tässä on Nutella joulutorttuja, kashyypähkinöitä, karkkeja, keksejä, täällä on erilaisia juustoja, sit sipsei, patonki, pipareita. Joo. Eli jams jams, hirveä nälkä alkaa jo olla. Kello on 7. Me aletaan nyt katsella linnanjuhlien vastaanottoa. Kättelyä odotellessa ei näköjään ole vielä. Mun mielestä se oli hyvä. Vielä ei ole tapahtumassa näköjään yhtään mitään. Tässä menee vielä hetki. Ja saa nähdä kauanko meikäläinen jaksaa valvoa, koska huomenna tosiaan töihin on normaali työpäivä torstain. Mutta kiitos tosi paljon, kun olit mukana tässä videolla. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes!